Moi! Tervetuloa YouTube Youthin kanavalle. Mun nimi on Anni ja tänään mä oon reagoimassa vihakommentteihin, mitä me saatiin tähän videoon. Mut en mä halua antaa nyt näitä mun rahoja sitä varten, että mä pääsen sinne lähetyskentälle, kun mä mieluummin ostan niillä mulle uuden auton. En mä halua tehdä tätä palvelutehtävää, koska mä mieluummin pidän kiinni tästä synnistä. Ja me ei oikein päästä eteenpäin meidän hengellisessä elämässä, jos me eletään kompromississa, koska miten sä voit saada siunauksen, jos sä pidät kiinni kirouksesta? Okei, oli tosi mielenkiintoista katsoa, että miten te olitte reagoinut tähän, koska tässä oli selvästikin eriytyviä ja jakautuneita mielipiteitä. Olen uskovainen ja tämän kerron siksi, etten ole ateistinen vikisiä, mutta ei hengellisyydellä ole mitään tekoa rahan kanssa. Tekihän Jeesuskin töitä ja ansaitsi rahaa perheelleen eikä lahjoittanut rahojaan kaikille. Tärkeintä on huomata se, että miksi me laitettiin tää video. Tää video on pätkä mun puheesta, jonka mä olin pitänyt, ja siinä me puhutaan Markus 10. Eli vaikka tää on erotettu siitä kontekstista, on tosi hyvä ja tärkeää, että kun me harjoitetaan medialukutaitoa, että me tutustutaan vaikka hashtageihin, mitä on, ja vaikka siihen asiayhteyteen, että missä tää video on ollut. Tarkoituksena ei ollut keritä rahaa keneltäkään. Meidän organisaatio pyörii täysin vapaaehtoisten lahjoittamilla lahjoituksilla, koska me emme ole luterilainen kirkko. Emme ole pakottamassa ketään antamaan rahaa ja tää oli muutenkin suunnattu kristilliselle yleisölle. Synti on jees. Synnin määritelmähän on se, että se on jotain, joka rikkoo Jumalaa tai ihmisiä vastaan. Jos katsotaan pelkästään 10 käskyä, niin niissä on todella tärkeitä moraalisia oppeja. Se, että ei tapa, ei varasta, se, että kunnioittaa vaikka omia vanhempiaan. Mun mielestä on tosi tärkeää se, että me tiedostetaan tää ennen kuin me tullaan kirjoittelemaan tämmöisiä provosoivia asioita. Sitten täällä oli tietysti tämmöisiä vähän aivopiedon tapaisia. Ihmisten auttaminen on ok silloin, kun ihmiset itse ensin myös yrittävät. Nämä, jotka ovat tuolla kolmansissa maissa, niin siellä on kulttuuri ja käsitteet ihan eri kuin esim. Lännessä. Ei siellä ajatella, että valtio vastaa ihmisistä ja ihmisten kovalla työllä noustaan ylös. Siellä on korruptio ja kansa elää köyhyydessä. Kuulut myös väitettävän, että siellä ei ole myöskään käsitettä huominen. Miksi siis tehdä mitään, jos siellä huomista? Miten tää liittyy tähän videoon? Me halutaan auttaa ihmisiä, koska Jeesus on kehottanut meitä siihen, että me autetaan ihmisiä, jotka elää eri maissa. Vaikka jollain ihmisellä ei ole edes käsitystä huomisesta, niin on ihan älyttömän tärkeää se, että me tiedostetaan se, että sillä ihmisellä kuitenkin on huominen tulossa. Ainut oikea Jumala on Lenin ja ainut oikea Jeesus Stalin. Mikään uskontoryhmä ei ansaitse häirintää tai syrjintää ja kaikkia pitää kohdella tasavertaisesti Suomen lainkin nojalla. Mulle hirveän tärkeää on se, että me voitaisiin tiedostaa se, että tää on väärin, tää on häiritsevää ja se oikeasti aiheuttaa syviä haavoja niille ihmisille, jotka todella uskoo näihin asioihin. Ja sen takia olisi tosi tärkeää se, että osataan luoda semmoinen turvallinen ympäristö kaikille ihmisille. Siis voiko taivaspaikan ostaa vai miksi menet uskonnosta puhuttaessa aasinsiltaa pitkin rahaan? Taivaspaikkaa ei voi ostaa. Meidän uskonnossa taivaaseen voi päästä ainoastaan Jeesuksen kautta. Ja se on hyvin yksinkertainen. Tosi moni on varmaan riparillaan kuullut sen tutun Johannes 3.16. Sillä niin paljon Jumala rakasti maailmaa, että antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Ja se on meillä se, että uskon kautta voi pelastua. Elämän uskon kautta ja se, että käy kasteella, tekee parannuksen niistä synneistä, mitä on aikaisemmin harjoittanut ja seuraa Jumalaa koko sydämestään niin, että se elävä usko näkyy siinä arjessa sillä, että se ihminen muuttuu Jumalan kaltaiseksi, rakastaa ihmisiä, iloitsee, on lempeä, itsehillintä, kaikki nämä asiat, mistä puhutaan Raamatussa. Ja ei, taivaspaikkaa ei voi ostaa, niin kuin keskiajalla katolilaiset luuli. Sitten tää seuraava kommentti. Surullista, että nuoria aivopestään tällaiseen typeryyteen. Jeesus oli roomalaisen sotilaan äpärä. Mielestäni on tosi hyvä esimerkki modernista vainosta, koska vaino yleensä mielletään siihen, että joku tulee hakkaamaan sut sun uskon takia, tai joku murhaa sut tai kidnappaa jonkun, raiskaa jonkun, jotain kauheita asioita. Modernia vainoa on se, että yleistetään ihmisten häirintä sen perusteella, mihin uskontoihin he kuuluvat. Ja tää on mun mielestä tosi hyvä esimerkki siitä, kuinka messed up maailma meillä on. Ja kuinka Suomessakin, vaikka meidän sananvapaus on yksi parhaimpia, niin tää on oikeasti aivan järkyttävää.
Mun mielestä on todella surullista, että joku haluaa laittaa tämmöisiä julkiseen kommenttikenttään, pilkata meille tärkeää henkilöä, joka on Jeesus, joka me uskotaan olevan niin Jumalan poika, eli 100% Jumala ja 100% ihminen. Kunnon pyramidihuijaus. Mikään varten otettava hyväntekeväisyystoimija ei laskuta vapaaehtoisia. Itse asiassa me voidaan ottaa luterilaisen seurakunnan ulkopuolelta niin paljon erilaisia kirkkokuntia, jotka veloittavat. Eivät välttämättä suoraan. Suomessa ei ole semmoista, että suoraan sun pankkitililtä lähtisi se kymmenykset jonnekin tiettyyn seurakuntaan, mutta Jenkeissä on esimerkiksi sillä. Jotkut seurakunnat vaatii sen 10%, niin kuin kirjaimellisesti 10% jonkun tietyn ihmisen palkasta siihen mega-seurakunnan pyörittämiseen. Mutta meillä Suomessa tosi moni seurakunta toimii vapaaehtoisilla lahjoituksilla. Samalla tavalla myös FIDA, joka on itse asiassa helluntalainen järjestö, toimii vapaaehtoisten lahjoituksilla. Samalla tavalla monet muut erilaiset järjestöt, jotka tukevat vaikka eläinten oikeuksia tai muita oikeuksia, niin toimii vapaaehtoisten rahoilla. Joten jos joku uskonto myös pyörii vapaaehtoisen rahoilla, niin se ei tee siitä kulttia eikä lahkuakaan. Ja tähän loppuun mun mielestä on todella tärkeää se, että me puhutaan asioista selvää ja suoraan. Elikkä uskontoja saa arvostella, mutta sen arvostelun pitää olla kunnioittavaa. Ja oikeasti tärkeintä olisi ehkä se, että te haette tietoa turvallisista lähteistä ja tutkitte asioita sen sijaan, että ensimmäisenä osoitatte sormea johonkin ihmiseen, jotain ihmistä kohtaan tai jotain yhteisöä kohtaan. Vaan siis tärkeintä on se, että tulee tasavertaista arvostettavaa keskustelua kaikkien ihmisten keskuudessa niin, että meillä voi pysyä tasa-arvo yhteiskunnassa ja jossa yhtäkään uskontoa ei syrjitä sen opetusten takia. Eikä myöskään uskonnon jäseniä sen takia, että käyttääkö ne mekkoja vaikka huvin vuoksi tai sen takia, että he haluavat. Ihan sama mikä syy, niin te olette tärkeitä ja arvokkaita ihmisiä. Jumala rakastaa teitä ja Jumala rakastaa kaikkia ihmisiä, myös niitä, jotka on vaikka kommentoinut jotain asioita tätä kohtaan. Future Youth kiittää teitä siitä, että olette ollut tänään kuuntelemassa tätä videota. Jos teillä on mitään kysymyksiä, laittakaa kommenttikenttään, jakakaa teidän kavereille, keskustelkaa asioista, ottakaa yhteyttä vaikka meidän Future Youth-tiliin Instagramissa. Tässä on kaikki meidän yhteystiedot ja nähdään. Moikka!